Ciao ja oikein hyvää, lämmintä, sanoisinko jopa, että hiostavaa elokuun päivää teille kaikille. Ja tervetuloa uuden videon pariin. Ihan muutama päivä siitä, kun edellisen videon kuvasin ja itse asiassa eilen sen julkaisin. Sain siitä aika paljon positiivista palautetta, että just ton tyylinen vlogimatsku on aika miellyttävää katsottavaa. Ja täytyy sanoa, että on ihan samaa mieltä, että mä itsekin tykkäsin aika paljon sen kuvaamisesta ja editoimisesta. Ja tuli sellainen fiilis, että tällaista materiaalia on hyvä tehdä, joten kiva jos se uppoaa. Mä kuitenkin itse haluan tehdä sellaista materiaalia, mitä mä mielelläni kattosin. Mitään ihmeellistä uutta ei ole tapahtunut. Edelleenkään ei ole sohvaa. Yritin taas tehdä kaupat, mutta joku oli perkulle mennyt ensin. Ehtinyt varaamaan sen, niin jäi nyt divaanisohva saamatta, mutta kyllä se vielä joku päivä. Sellainen juttu tässä kyllä kävi. Me totesin, että nyt vihdoin mun on aika hankkia uudet kengät. Nämä vanhat popot on aika puhki kävellyt. Näissä ei ole pinta eikä pohjaa juuri ollenkaan, aika hyvin tuntee kaikki kivet tuolta läpi, joten kävin ostamassa uudet kengät. Ja katsotaan mitä tää laatikko on syönyt. Yksinkertainen on kaunista, valkoiset lenkkarit. Ei mikään fiksuin valinta, kun syksy tulee, mutta nämä on pestäviä ja jos nyt panostaisi siihen puhtauteen, niin ehkä nääkin pysyy sit hyvässä kondiksessa. No nimittäin kuitenkin valkoinen väri sopii ihan kaiken kanssa. Mutta treenille olisi lähtö niin kuin aina käytännössä, kun mulla on kamera kädessä. Mutta syödä pitää ennen jumppaa, joten mä näytän nyt, mikä on timanttisin pre-workout-ateria, mitä maapallolta löytyy. Tähän tarvitaan leipää ja sitten vähän taikuutta. Näin. Ihan täydellinen, paitsi että ei vielä. Katsokaa miten esteettisesti tuo valo osuu noihin. Mutta nämä ei ole vielä valmiit, miten yksi elintärkeä ainesosa puuttuu. Se on suola. Joku podari voisi varmaan ajatella, että tuosta suolaa on tossa sen takia, että saa paremman pumpin tai jotain muuta, mutta todellisuudessa se syy, miksi tossa on suolaa, on se, että se maistuu ihan helvetisti paremmalta. Jos te ette ole koittanut teidän hillovoileipiin tai oikeastaan itse asiassa mihin tahansa makeaan ruokaan tai leivonnaiseen laittaa pikkasen suolaa, niin voi pojat, te olette jäänyt paljosta paitsi. Ja kofeiinin piristävä vaikutus haetaan tietenkin kahvista. En ole itse asiassa koskaan mitään pre-workout-jauheita tai tällaisia testannut edes. En ole kokenut, että on ollut tarvetta. Energiajuomia tietysti tulee aina välillä silloin, kun mennään kovaa ja varsinkin kisoissa otettu aika reilusti sen kofeiinin takia, mutta ei ole kyllä koskaan mitään PVO-jauheita tullut koitettua. Voitte kertoa sinne kommenttikenttään, että onko ne hyödyllisiä teidän mielestä ja mitä etuja te olette saanut niistä. Kattokaa kun on komeet popot. Leivät syöty, kahvit juotu, elektrolyytit shakerissa, koska allekirjoittanut hikoilee näillä keleillä kuin pien porsas ja aika lähtee kohti salia. Monella ihmisellähän on sellainen ongelma, että ne miettii, että millä hän saisi jalat kasvamaan. Niin mä voin nyt näyttää omalta osalta, että minkälaisella treenillä meikäläisen jalat on kasvanut. Sen verran voin tässä paljastaa etukäteen, että ihan hirveästi ei ole tullut laitteissa oltua. Mutta ei mitään, lähdetään salille ja katsotaan, että miten saadaan tällaiset putikat kasvatettua. It's clear I lost my
Noin ollaan jälleen kerran hankittu edellytykset lihaksille ja voimatasoille kehittyä. Ei se ole vaikeampaa ole, kyykkäätte ja vedätte, niin kyllä ne koivet sieltä kasvaa. Ja nyt sitten tähän väliin semmonen pieni vakavissaan otettu huomio, että me on kuitenkin painonnostaja. Minun tavoitteena ei ole kasvattaa maksimaalisen isot jalat. Minun tavoitteena on temmata ja työntää mahdollisimman paljon. Hyvin yksinkertaista, että ihan varmasti on olemassa optimaalisempia tapoja kasvattaa paksut ja suonikkaat ja pyöreät etureidet, missä on hirveät sweepit ja takareidet sellaiset oikein lohkeilee ja repeilee näyttävästi sieltä rikoiden läpi. Mutta kuitenkin aika pitkälti harjoittelu on perusasioita. Ja me on ollut sellainen ihminen, että me on yrittänyt optimoida vähän turhankin paljon kaikenlaista. Tietenkin valmentaja aina tehnyt ohjelmaa, mutta me on niin yrittänyt omassa mielessäni optimoida ja tehdä kaikki niin mahdollisimman täydellisesti ja etsiä sellaista niin parasta mahdollista tapaa tehdä kaikki asioita. Ja viime keväänä sitten me totesin, että vittu, minä en enää jaksa ressata ja aiheuttaa itselleni päävaivaa siitä, että minä teen kaiken mahdollisimman optimaalisesti. Ja sen jälkeen kehitys on lähtenyt aika räjähtävään nousuun, kun se sellainen stressaaminen ja turha niin asioiden ylimiettiminen on jäänyt pois. Ja treenaan kovaa, syön tarpeeksi ja nukun riittävästi, niin sillä on tullut aika kovaa tulosta. Ei teidänkään tarvi mitään prässi, hilavitkuttelu, pakkotoista, kuolemasarjoja tehdä. Jättäkää ne turhat pohtimiset välillä pois ja menkää sinne kyykkytangon alle tai siihen otatte sen vetotangon ja rupeatte vaan kyykkäämään ja vetämään, niin kyllä sieltä ihan varmasti kasvaa paksut etureidit ja muhkeat pakarat ihan jokaiselle. Mutta ei siinä. Kello on nyt aika paljon. Pitäis kohta olla jo nukkumassa, joten minä laitan noin pyykit tosta narulle, teen ruuan ja painun pehkuihin. Kiitos tosi paljon just sulle, että olit tämän videon verran meikäläisen matkassa. Muistahan tykätä ja kommentoida ja tilata ja jakaa kavereille, niin sitten nämä videot saa lisää näkyvyyttä ja yhä useampi ihminen oppii, että miten kasvatetaan lihaksikkaat jalat. Ei vaan. Tosi paljon kiitoksia kaikille. Me nähdään ensi kerralla. Oikein hyvää viikonjatkoa kaikille.